Moi, mun nimi on Sofia, mä oon 15-vuotias ja mä asun Lopella. Mä harrastan poliraviurheilua ja koiranäyttelyitä. Olis siistiä olla salkkaritubettaja, koska mä vähän eläydyn tohon sarjaan. Marianna ei päässytkään kotiin! Mä katson salkkareita aikaa. Paljon. Mä oon ottanut tällaista mahdollisuutta jo tosi pitkään ja pakkohan tätä nyt oli yrittää, kun tämmönen tilaisuus kerran on. Ei mulla tässä sitten mitään enempää muuta ollutkaan. Toivottavasti tykkäsitte. Onnea kaikille.